moikka! Mä oon Lauri Lansanni Nuorten Väestöliitolta. Ja tällä nettiluennolla pohditaan näkökulmia kysymykseen, entä jos seksi ei kiinnosta? Joskus voi tuntua vähän siltä, että puhetta seksistä tulee vähän joka tuutista. Osalle ihmisistä seksi on merkityksellinen osa omaa elämää, arkea ja identiteettiä. Ja osalle sitten taas toisenlaiset asiat asettuu merkityksellisemmiksi kuin seksi. Oma kiinnostus seksiä kohtaan voi vaihdella aika paljon elämän aikana. Eli oma seksuaali-identiteetti ja seksuaalikäyttäytyminen on semmoisia joustavia ja muuttuvia asioita. Se, että jokin tunne tai kokemus on olemassa juuri tällä hetkellä, ei tarkoita, että se välttämättä säilyisi täysin samanlaisena ikuisesti. Kaikenlaiset tavat suhtautua seksiin on täysin ok, kunhan omalla käytöksellä ei riko toisen ihmisen rajoja. Kukaan muu ihminen ei voi määrittää toisen puolesta, kuinka kiinnostunut seksistä tämän tulisi olla. Eikä kukaan voi kertoa toiselle, kuinka tämän tulisi seksiin suhtautua. Eli se, jos seksi ei kiinnosta, on ihan täysin ok. Mitä sitten seksillä oikeastaan edes tarkoitetaan? No, kysymys ei ole ihan yksinkertainen, koska seksi voi tarkoittaa eri ihmisille vähän erilaisia asioita. Seksiä voi olla ajatukset, tunteet, mielikuvat, itsetyydytys, teot ja toiminnat toisten ihmisten kanssa. Seksiä voi olla yksin, yhden tai useamman kumppanin kanssa. Seksi voi olla fantasiointia, hyväilyä, kiihottamista, joka ei kuitenkaan välttämättä kohdistu sukuelinten alueelle. Ihmiset on kehoiltaan, mieltymyksiltään, toiveiltaan, haluiltaan erilaisia. Ja se vaikuttaakin siihen, että ihmiset sitten käsittää ja määrittelee seksi vähän eri tavoin. Erilaisia tapoja harrastaa seksiä ei voi laittaa mihinkään arvojärjestykseen, että toinen olisi jotenkin oikeampi tai parempi tapa tehdä seksiä kuin jokin toinen. Myös se on täysin ok, että on kiinnostusta esimerkiksi sooloseksiin, mutta ei välttämättä seksiin kumppanin kanssa. Riippumatta siitä, että miten muutoin seksin määrittelee, niin yksi asia on aina seksin määrittelylle yhteinen, eli sen on oltava suostumuksellista. Suostumuksellisuus tarkoittaa sitä, että kaikkiin seksiin osallistuvilla osapuolilla on halu ja toive siihen seksiin. Jos tätä suostumusta ei ole, niin ei ole lainkaan kyse seksistä, vaan rajojen rikkomisesta, väkivallasta. Mä haastan sut nyt pohtimaan, että mitä seksi juuri sulle tarkoittaa. Yksi syy sille, että seksi ei kiinnosta, on se, että seksi ei vielä ole ajankohtaista. Usein seksuaalinen kiinnostus herää murrosiässä hormonitoiminnan aktivoitumisen myötä. Ja kun se hormonitoiminta aktivoituu, niin kiihottumista voi tapahtua vähän silleen yllättäenkin enemmän fyysisenä reaktiona kuin sitten välttämättä mielen sisäisenä kiihottumisena. Eli voi tapahtua kostumista tai erektiota ihan ilman, että ajatuksissa ja tunteissa kokee seksuaalista kiihottumista tai innostusta. Jokainen kuitenkin kehittyy omaan ja yksilölliseen tahtiin, vaikka seurustelukumppani tai kaveri kokee kiinnostusta seksiin, ei tarkoita sitä, että sulla tarvitsisi sellaista vielä olla. Eli se oma seksuaalikehitys on jokaisella oman tahtista. Jos tällä hetkellä vielä seksi ei kiinnosta ja tunnu itselle ajankohtaiselta, niin on hyvä antaa itselleen rauhassa aikaa ja sille omalle seksuaalikehitykselle tilaa. Mennä omaan tahtiinsa. Voi pohdiskella omaa suhtautumista seksiin, mutta voi rauhassa antaa luvan myös muille asioille olla tärkeämpiä ja merkityksellisempiä tällä hetkellä kuin seksi. Elämässä voi olla paljon semmoisia tilanteita, jolloin oma suhtautuminen seksiin muuttuu. Ja seksuaalisen halun kateissa olosta käytetään usein tällaista termiä haluttomuus. Seksuaalisen halun puute voi tuntua ongelmalliselta semmoisessa tilanteessa, jos on seurustelukumppani, joka toivoisi seksiä ja kokee kiinnostusta sitä kohtaan ja itse sitä sitten taas ei koe. Joskus voi olla kyse siitä, että toinen haluaa useammin ja toinen harvemmin, tai seksiä halutaan eri vuorokauden aikoihin, tai halutaan erilaista seksiä kuin kumppani.
kiinnostus seksiä kohtaan voi myös vähentyä, jos se seksi, mitä on, niin ei tunnu itsestä kiihottavalta tai nautinnolliselta. Lisäksi kaikki tämmöiset suorituspaineet, jos esimerkiksi tuntuu siltä, että olisi pakko saada orgasmi tai kokee olevansa jotenkin arvioitavana seksin aikana, niin ne voi myös vähentää kiinnostusta seksiä kohtaan. Olisi tärkeää keskustella kumppanin kanssa avoimesti siitä, että minkälaisia ajatuksia ja toiveita itsellä seksiin liittyy, minkälaiset asiat tuntee kiihottavina ja nautinnollisina ja mitä itse kaipaa kumppanilta sen seksin aikana. Joskus voi elämässä sitten taas olla semmoisia murheita tai stressin aiheita, jotka sitten vaikuttaa sillä tavalla, että seksi ei kiinnosta. Usein tämmöinen tilanne on tilapäinen, ja sitten kun se murheen tai stressin aihe hälvenee, niin sitten kiinnostus seksiä kohtaan myös palaa. Joskus sitten taas voi olla semmoisia pelkoja seksiin liittyen, jotka sitten vähentää sitä omaa kiinnostusta seksiä kohtaan. Osa näistä peloista voi olla semmoinen melko suoraviivainen ratkaisu, eli jos esimerkiksi raskauden pelko estää seksin harrastamista, niin siihen voi auttaa ihan ehkäisyvaihtoehtojen tutkiminen ja johonkin ehkäisymenetelmän sitten käyttöönotto. Joskus sitten taas nämä pelot voi vaatia vähän semmoista syvällisempää tutkimista. Kaikenlaisista peloista, jos ne haittaa omaa elämää tai arkea tai esimerkiksi estää tekemästä itselle mieluisia asioita, niin on tosi tärkeää keskustella jonkun turvallisen aikuisen kanssa. Osa ihmisistä kokee hyvin vähän tai ei lainkaan seksuaalista vetovoimaa toisia ihmisiä kohtaan, ja tätä kutsutaan aseksuaalisuudeksi. Aseksuaalisuus on semmoinen kattotermi, jonka alle mahtuu monia erilaisia tapoja kokea aseksuaalisuutta. Esimerkkejä tästä on demiseksuaali, jolla tarkoitetaan henkilöä, joka tuntee seksuaalista vetovoimaa sitten, kun on muodostanut semmoisen vahvan tunneyhteyden toiseen ihmiseen. Toinen esimerkki on autokorisseksuaali, jolla tarkoitetaan henkilöä, joka kokee seksuaalista halua niin kuin masturboinnin, itsetyydytyksen kautta, mutta ei sitä seksuaalista vetovoimaa toista ihmistä kohtaan. Eli aseksuaali voi kokea seksuaalista mielihyvää, voi kiihottua, voi saada orgasmeja. Aseksuaalisuuteen liittyen erotellaan tämmöiset kolme termiä, eli seksuaalinen vetovoima, romanttinen vetovoima ja sukuvietti. Seksuaalisella vetovoimalla tarkoitetaan sitä, että kokee tämmöistä seksuaalista halua vetovoimaa toiseen ihmiseen, eli halua seksuaaliseen kanssakäymiseen toisen ihmisen kanssa. Romanttisella vetovoimalla tarkoitetaan ihastumista, rakastumista, halua semmoiseen romanttiseen läheisyyteen, kontaktiin toisen ihmisen kanssa. Sitten sukuvietti taas tarkoittaa semmoista seksuaalista halua, tarvetta kokea seksuaalista mielihyvää, ilman kuitenkaan, että se vaatisi kontaktia toisen ihmisen kanssa. Aseksuaalisuudessa niin voi olla romanttista vetovoimaa, voi kokea sukuviettiä, mutta sitten se seksuaalisen vetovoiman kokemus puuttuu tai sitä on hyvin vähän. Aseksuaalisuus ei ole vika tai sairaus, sitä ei tarvitse eheyttää tai hoitaa. Se on semmoinen seksuaalisen suuntautumisen muoto, joka on ihan täysin ok ja sitä voi kokea monin eri tavoin. Kokemus omasta seksuaalisuudesta voi muuttua ja elää elämän aikana. Ja on ok määritellä omaa seksuaalisuutta tai sitten olla määrittelemättä sitä. Eli jos tällä hetkellä ei koe kiinnostusta seksiä kohtaan, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että on aseksuaali. Mutta jos terminä aseksuaalisuus tuntuu semmoiselta kotoisalta ja omaa kokemusta kuvaavalta, niin totta kai on täysin ok ottaa se käyttöön oman identiteetin kuvaamiseksi. Eli summatakseni, syitä seksiin voi olla monenlaisia, esimerkiksi halu miellyttää kumppania. Seksiin ei kuitenkaan koskaan tule ryhtyä vastentahtoisesti, eikä kenenkään mieliksi. Mikään suhdemuoto ei velvoita seksiin. Kenelläkään ei ole oikeutta vaatia seksiä toiselta ihmiseltä. Seksiin liittyvistä toiveista, haluista, ajatuksista kannattaa opetella puhumaan avoimesti ja toista kunnioittain. Ei ole väärin haluta seksiä,
eikä missään nimessä ole väärin olla haluamatta seksiä. Seksiin ei koskaan ole pakkoa tai velvollisuutta. Seksin merkitystä omassa elämässä voi tulla yhdessä pohdiskelemaan muun muassa meidän seksuaalineuvonnan chattiin.